viisas verryttelee. Alkulämmittely valmistaa kehon liikuntasuoritusta varten, nostaa vireyttä ja parantaa keskittymistä. Tehokkaan alkulämmittelyn palaset ovat yleislämmittely, tasapaino, hyppelyt ja lihaskunto. Yleislämmittely. Syke nousuun ja pieni hiki pintaan. Tasapaino. Kehon hallinta kuosiin. Hyppelyt. Hermosto hereille ja kimmoisuutta kroppaan. Lihaskunto. Keskivartalon ja lantion lihakset aktiivisiksi. Vinkit fiksuun lämmittelyyn. Aloita maltillisesti ja nosta tehoa vähitellen. Keskity hyvään tekniikkaan. Valitse liikkeitä, jotka palvelevat tulevaa liikuntaa. Lämmittele vähintään 15 minuuttia. Jos liikkumiseesi tulee taukoja, toista lämmittelyliikkeitä. Muista myös loppujäähdyttely. Hyvä jäähdyttely liikunnan lopussa rauhoittaa ja palauttaa kehoa liikunnan rasituksista. Pysy liikkeessä ja laske tehoja vähitellen. Venyttele kevyesti lihaksia, joita olet käyttänyt eniten liikkumisen aikana. Kunnon verryttelyt pitävät kehon kunnossa ja vähentävät tehokkaasti liikuntavammoja.